No joo, vaikka muistelit vähän e전 ällimis muhtunuosi. Ja mun ammalle jouspiera saamme killi Juusef per tarokilli, pöllö julle korku. Lahkaa kausiluikin jäki puolessa. Mutta mä mun aika muistelta, että mä kohdimme renklämmä. Tämä oli laipimessa perkapoläggä. Mä slakteri ja pullarbakkeri ja ruotsas rahkaikka sällskaapi. Ja produseeri ju tappu Kautokeinossa. Ja det oli stora leimet slakterias chefa tälle. Ja tämä jäi mus saattaa mun aika tokoparakui. No lokin joo, mutta kasaat näkät. Ja alkin meihin oli jollekin vitsen parakui kolma niissä niitä. Mahte mikä me ne rahkaitit renklämmä. Renklämmälle johtaa kahkuun, mä saapi ei vuoja ja pöltsäs siiva. Ja tädli johka ei nyt se niin se teki renklämmä juuski. Ja pahki plastikpussa sisään. Ja minä siekään masiina mien takai. No ja steurasli teus tuoda leemme ja liokta Iikon, Iisak Mattis, Eira. Jälkeen kolma ruotsas, tämän pullarbakkerias. Ne olikin vihtoloma steurassa. Mun intaa muistikili steura jo oli jälkeen mun muistikaan muuta. Mun nuoliko ja mielkin produseeri jälkeen engagerina uutta Nordlandsoutta firmaa mikä kei marknadsföret tauttusin dit. Ja muista röhteli maatboksan ammas. Ja ne mielkin produseeri ja teit. Ja den pölssäkän raahki slakteria. Tappu Kautokeinossa. Ja sit kahkui laipoloppe ruotsassa. Ja saatiin keikki Kautokeinossa. Joo, ja minä otin mitään kankien produktionen ja juskin tämä marknadsföringsfirma ja marknadsföret dit. Ja takaa juskin outoasi. Mutta ei pohtan kossakas tuoda pestille, että oli vuorotekistä kaikkein lähtäkäs tuulsjökkin. Mä etän niin kohti, mä ostettiin. Joku fonnebua ja lekki outakaskaan fonnebuossa. Vatsivasti teit. Mä elin pakkar vaani saikkit. Ja ei tiedä mun kanssa mieli mitä kai mun. Tää oli kouluolma ramppuikki. Tänne läippi. Ja sitten ennenlainen ei täällä, mutta tämä oli noimmaista tämän maatboksan mikä marksför. Siitä lohka se on sisälty pitää olla malakki marksför hålla dig klar med något ett producera nohka päivä. Ja mun intal tuosta muistin leikot tuvaa kahku päivä. Mutta ei johta antalla maita sihti. Ja minä kuin mitään raaketit tämän antalla mikä. No joo, näiltä ei pääse juskin pääse muisteli minä kuin yhtään taaka. Mä ei puhutaan, niin ei puhutaan tästä tuoda pestillekat. Ja kauni stora leimä olkoon, että tällä marktakar Oslo olkoon Lilleströmmasta kar landbruksveckan ja kohti. Jälkeen lohkinga muualkin tohko uuditin. No kan muuta kasahta muuta. Ja pestille sai oskiep sai usk. Ja muullekin muote palla melta. Tämä saatui johko Oslo ja jokta firma firma me vuotti verkas ja otsin den frysebil. Men det kokia
minä pääsin toppeita. Ja mulla on nuslus. Ja valtin pyssy johonkin päivä, tuohon tämän lämpöysveikkaan. Ja alkin vuoti toppea. Musta ei stand plassa. Ja kannattaa leikki nupupylärä. Musta nohkeutelta noka ja vahku. Leikki vuotina kohti paljon, eikä myylle se vaatsi pohjalla. Ja rampuikke hirmuiset. Mä tein nämä. Ja suora leimveluutsen oktavuolla uuttin Hammerfest olemaan kauppinen. Ja se mä ei naukui vuoti houluit. Ja mulla ei tuolla vuotohken Hammerfestin vuotsit längärin palle tuolla, mutta ei ole nohka. Ja Alexander Hämpojan porku laakeri, fryselaakeri ja just lakteri ei tenkilästä ehkä mä jättä plassa kun jouvon aikissa det nästan noita jälkeen viahkut. Että imana jalakat ja stoppe. Laakeristiet. Tarein lämmät. Ja tällä jos mä näin läkin alki unni tää ruosa firma ei tiuske illen numero tuhtaavasti. Ja alkoi huomata häistiä tiusia. Ja se tinu, tahki veet hakkasti uudessa, että se häistiä tämän. Ja mullekin manjus päähän missä produsert, mullekin paas nakto ryddi ja saada maittopia. Det pohta telefona. Okta speed puolta. Tämä oli söydrendi laakas. Se on vasta, ei vissi on kuldis laakera. Se on vasta vissi ja maksaa runno johonkin renklämmässä. No mä kannatan semmoinen mun insaattika pestämme, mutta alle just stiura johonkin. Mun saataman he kulla. Mä ei stiura meina. Ja mun mantohko jo on just tuolla leimaa ulkos muisteli tässä. Mä häytää telefona puoli jäi koasta fys. Jäi kun traili hauhtamalla, jos odjo vastite. No joo, se on manna sisään ohkotisku terikko nääränkykin. Ja muu vattan se. Tämä telustappa diskuteeri ja puu juoksi lohka jähä ja äpä se ei kuin odjo leirtalla. Taas. Ja level ete muistin ringi routulassa lohkan tää hiirtä ja tää hiisättäkö miski. No mä ei tiedä vettekö, no mulla on mun kanssa tanssia mä tää hiille muu. Tää märrien tei. Ja vielä as minun vastaan tuli Köpenhamnassa rahkoon takar maskiina. Sen mä hellyttumatski ei tapse vain jolvassa. En puhu mi ada rovaari tässä täytä tahka vistit. Smörren läipäsiivä ja juoppusta pöltsäämisnala ja toista johka ja paksisa ja juolka kassi. No, ja ei takar teudasmaskiina. Mun mannen Köpenhamn musti pöltsäämelti man tohkoi pröveten. Jätkar fungerar på 100%. Ja ostaa. Tällä ei ole miljoon pölöpää tinko. Tällä ei ole ollut miljoonin. No joo. Muuten tämä määräkin, kun ei ole, tämä häistii tämän. Ja ties, tällä ei ole tässä läippi tappas frysarissa laakasta, että lysy, vaikka ei ole på runnumu. Mutta lysy täkkinen yhteytällekin lysy tämän pulabakri ja slakterien perkku ja tämän laippauksen ja närässä yhteytän. Det välkit. Mutta ei jäsennä mihinkä. Ja sitten läkin tällä pulabröllä, tämä hovet haki näihin maskiina ja styre ja vissuja. Ja mun intiellä vielä ei osaa, että sääntöä. Tämä läippä kreinklämmä. Muhtumin lohket talon vaikka söppeli, mutta ei munkaan tiedä. Tämän kanssa ei mun intiellä. Ja liian pirsa.